Ravintola Base Camp on hyvä nepalilainen ruokapaikka keskeisellä sijainnilla Helsingissä. Lähde maukkaalle makumatkalle lounas- tai päivällisaikaan miellyttävässä miljöössämme yliopiston kadulla. Meillä palvelu on ystävällistä ja ripeää, kuten kuuluukin olla. Tarjoamme runsaita annoksia makusi mukaan tulisella kastikkeella, kauniilla kattauksella, nepalilaisen keittiön aromeilla höystettynä. Kokkiemme kokemus ja taidollisuus takaavat laadukkaan makunautinnon. Tervetuloa viihtymään ja kokeilemaan listamme erikoisuuksia. Base Camp, hyvää ruokaa ja ystävällistä palvelua aivan kaupungin ytimessä.